Naapuris pohtin Daniel jät baavan boddui. Mun on Heidi ja tämän bottus mun juihan rutiineida masahtit. Lät äfkelät aik fuomasit, bissihi ja estadi lövkidämi ja muobepa skoulas. Loppas tjaihan skoujai ohpobiidas plana eftusa. Dan plana lähraakadan oppusla paragraf ofsi anjelish ja dan dokumentering gaibadosimenda. Den vuosters bottus muisteli Tuuri Pettersson edes mobbemuistelussa. Nuppi bottus, Tjujuhin dovduida, nuorai voimusida ja manne ja manlakai relationai hukset. Kuelmä bottus merustallen laifkidamme ja mobbemme ja tahtuaimme ja tämän vaihkosi. Viida bottus, minä bahti mangabarka. Timo Bergolma, te chilge Erling Roland, bissahan saa stämmen galga tjala hit. Tunja kilja mobbiuven ja mobben juofus. Kun mobben formation. Norkasla vuodu ahpuu. Gärnkahtun. Tannella dehalas, että buohohpin ja puerre ahpupiiras mi obtida djärvusvuoda lahtimaja ahpama. Ahpisla individuaala voigavuota, oatsebas ja buori psykososiaali ja fysilis ahpupiirasi. Andasi. Ahpi iätjes väsius miedillä leosus puerre ja oatsebas ahpupiiras vai i. Suu väsius galgele vuodun toimo biuda maa toima kohtit puolit ahpupiirasa. Suu ahpupiirasa. Mutta minkä alkaa sikrasti hat jökartsla börja ja fatmasti että ahpopiiras mi ovdida djärvusvuora lahtima ja ahpama. Talle färtkiertsti ja vaksut skolarutiinai ja reudadi ja buori tai koko darbu. Dambargui färte olla skolasjärvevuoda fatmastit. Skolasjärvevuoti kuuli rektor, apedjit ja ärabargit. Ahpit, skoladjärvusvuoda diffskär ja vanhemmat. Rektorisla baimus avsfästas bitjotui toimabioi ja koordineerit ja sivilpalkku. Jos mikä olivat fuomasit joita, tehän mi fett tehtit, maailmille hootsamin. Tannilla dehallas, että buhka tiit, mi lövkida mi mobben lää, muuta tjaihupu ja daima. Dan blir Sätebäck lockat dappet Häfstein, dapps tjoju odmarkaditi mi lövkida mi mobben lää, mi ja digitala mobben, taas la filmaa, masala reflektering kaajalla raakaduvun. Ja väl nu att Guadalenken. Att väänemat mai galktiehti tannu, että mi avtjuha mai tai väänen saastalle mi ja väänen tjahkimista ei kaskustit tan merustalma, että mi ja mob. Mi galktiehti att mobben kaunu ja tan fette aktiivilla ohtsat. Kun on vättis huomasit, ohtsatan sähkri ja aktiivilla. Ja det färte ofta laka bitch att jag olla charmglasa i löken ja mobben getsta. Hukset laas ja naanu relation oppi ja vanhemmita. Tällä okti dealamus valkuin taas att fuomasit lökkidamme ja mobbima. Laamus relation männä lädioski vanhemmis tai fuolehedjis. Ja tänne lääke täyviä siikä muistelit. Mobbiuvu skoulassa hios edes mobbiuvu. Ja tannella dehalas att sisla laas ja naanu relationer ja luottamus opphedsä ja skouli.
Da sahtik jauhit luektin saastan skovi, me raakudun takker saastalla mälle meltä, että silppelen muälkifästi tosi joja i. Mutta te ahpikalta aktiivisesti ämpu muistelit. Jolla relationer gerdu ja oapeljidoski galga läht relationelächt. Ja näillä ohpi iskan skovi. Takaunu skovi valde läktin ofta sidus. Loppus tasahtella tehdys reidun tässä, että fuomasi mobbima. Tässä aina gigillä mobbima ja mobbe. Den sahte Charlie halkuskuuluja ja luohpaskuuluja. Ja det indikerar että mangallis mobbiu ja leago mobbin uhtsanan tanaikulasko mobbin dahi ohpun piirasin ja jästädämmillä barkan. Ohpikalk tiedhi, jos oin ja fuomasit lövkidämme ja mobbimassa koulussa. Tässä juuri aibs tjelkasi, että ohpiin mielvaihkohämme fälti väiniskoulupraksissa. Ohpikalksiikille meiltä vaihkohämme ja välti hovsvastas ohpan selvä vuosi maisi ofta soapelgion hämmi hyökkäväivä. Ohpi juuri väsi ja oftas toimiletin eräin ohpan prosessai kuulahallema ja oftas palkkubokta. Skoulakalga ohpa johpi chai arvostelun oftsai. Kosi hal eräi biira ja aksi oftas toimu tohkalle slakka iskolla hoktavuonai. Sigaalik hohtalakka lähmai meltä. Sigaalikit väldit ja adju oftasfastaussa ohpan biira siis siinä maitei kun siihen lämmai vassillan skoulusjärven vuodessa. Ohpin lias skoulas voikvuota ja voikvuotat, mutta maitei gärnikas vuodat. Käibi ja vuoditan siis dan kalkmi. Ja skoulassa. Igallik tiedi, jos vielä ei lääkkeet tjelkas ja mobbin voi i. Tangallik apedjis suokadit ja iskat. Ja tähtä maida jojo sehki on niihin lähten jolkedusen tjelkas ja että ahpi galga tiedi, jos aina ja fuomassa laavkidam ja mobbimassa skoulassa. Pissihin laavkidam ja mobbimaa. Tässä muuttin strategia. Ja tällä jovvatst. Mobbimagalga bissis jämmäskoda fuomasuu. Tässä igalga jorgali sielki igi galvit. Jämmäsko mobbima fuomasa doimugohta tälle toimangäätnigas vuotta paragrafa oftsi aanjälst. Tällä det. Paragraf oftsi A tällä doimangäätnigas vuotta tälle aktivitetsplikt. Tässä jojo että buohkakkia park skolas kalk chov melda että buohpin bueria oachapas wahpobilas. Ja kalk intervärta här väl visshet jos fuomasit mobbima viehkavältima ja noin. Ja da kalk rektori diedi huvut jos sidit jos si oin tai jos si sin mielessä nuotu jos si vaaruhi tai jos vaarata strategi att muhtin ahpisla fuens ohpudille ja ohpupidessä kalka rektori diedit. Ja jos toimangäätnigas vuotta, da märksä, että skola parigin ja apedjin ja gäätnigas vuotta toimagat, että iska meillä gävan.
ميجابة مهتم من إسك ما تشايهت وحبي موبيو يا إيرا هاوي فس وحبي إيش تهي سوبانه مويستلاتي سو موبيو مهتن وحبي سات بالا هات موبن بيارسكا يا أتي إنوه ليكا غوسين موبرت konfronteriuit. Tällä dehalus att siike oppin ja vännin ja skuuli ja oppiajai tai oppiajai lyhtämus. Peruskähtä tasmai ohpi balla ja datsa, da kalga skuulo bissi mobbima ja kähtsä pierre att ohpi odju vaatibas ja bueri ohpo bidassa. Ta koska joskin maitai sitsi da käh mobbijit. No. Skuulo kalga kähtsä pierre att buo ohpit. Päässä hietsi hanjo ja chilgosi ashis puhti haudan. Dakalga dahpavu tiihtu laaka ja siera proseduuri melde, da higalguletakä sietadallan daasis. Tässä mobbi on ahpelle huolle traumaattis dahpustus nugiava. Mutta dambir halla Erling Roland buhteen mangabarga ja alle fall dammassa. Dahlo al dallan dioski maita bidju minnet sidu. Skoulukalga raka plana tas må tjovulitan konkreta mobben ässi. Toimon gätngasvuodas paragraf ofsi A4 jis tjodju ape plana galgala chalnas. No gotsiduvun toimon plana. Ja nalle. Mun ajun dianera. Tällä nää. Das galga tjodju mille vähtisvuotta. Makka doimu bio i skoulalle asahan, alltså tilltaka i mahla bitchen jotoi, ja alkan ashiolis. Guasta kalk chadhuvut, ja geas, ja gean, tahi gean, ja ots fastos, chadahit, doimu bio, ja guas, ta kalk arvostalut. Skoulu kalka tai tjöggai dokumenteerat, tanin ladake doiman plana, ja tai kalka challi. Jos on grava mobbenashi, te soitella vuosi siis skouluterveyshuollon palvelussa PPT ja Biirasparki. Tämä on niin kuin siellä, että tiimuplaanit ja chatman ja lähtee anna alle flexiblat ja sähti tjovuhlaakka. Tällä tehdään saati skoulu ja skouluterveyshuollon palvelussa sillä otsparkuplana ja otsparkutoima assa huvun jo. Tämän strategia 3 tjögga. Det är en färdigbett ja galgabett härjhalli ja automatiserad. Mesta teudakka rolla spiallu dahi rollan jaktima bakta. Ja mahti teudakka puolin chaskalan rutiina. Ja da färtillä sais ja automattilla toimukohti ko assu puolli kohta. Mi avtjuvatin asahit mobben bargotiima ma sähtle haudmarka ditti vikta dahi guhto pedji. Käin ehdonamus puolisemmat haltisitan strategia. Ja tiima sähtä mai kursiu ja ohpa hemboden bidra. Ja dalle väldigt behagte våra den läringsmiljöcentrin national ohpan bidra skuoptachin. Ja jatki puolidi ohpa bidrasa. Estadi laukidamia mobbima. Mommi tanssahti park, tas lahu jollu rutin hammat asu kuskit, kun alla takia homma mi fekk park hyökkipäivä. Fekk lähtrellussuunnilla tjohpi ja väänimiektui. Fekk vaksu hiedjumet apejirolla, että munen autoritativa apeji. Makker rutin lammis apuspottuin. Makker rutin lammis fridjubottuin. Ja raakadi skoulu ahpopiirasplana mi chaiha, että okei, mi jää pargmin ahpopiirasi ja estadit kifsidämme ja me chovutan plana. Kun chovu plana det sagt vaikka makker magi eller stahpaus gavat.
kun me lähti relationilla, että millä sähki, mi perustit, mi huksit oksas vuoda dobdu joskus, usti vuoda dobdu ja oftast alma. Vapejigalga diitu meillä huksit puoli relation jo ehkä ofta vahpäin, jolle sähki taas musus manne ja maisen barga friäks. Sun kalga mai doud vääni mi buuris ja tehti mi dahpa kun maanensikin tehkilaanis ja fridjaiks. Ja danson puhta tietät, ja danson tehtäkoo sun tjäihä berstumi. Tällä on älki fuemassa ja adju tehti mobbi, det hi ära dålar dahpa se bina vahvi jällimis. Oapeji säht kalga anjas skuluja alks te chakchupi cholu aiki sosiaala toimimaida. Ma havdi dit oftstallama ja oftstasuola doutu ja ostihuola doutu. Tässä sähtli havdumäkö ditti ohpomatkit, mehtsämatkit, teatertjäämasai, tjäähusai planet ja jeskuit toimia stoksia pottuin. Ohpikä doudali puuri siellä ovditan ovdsmuodostus doudui kuude koimilasta. Ainoa älki mobbe kuude koimilasta. Tän oktobos häljemmaita ei dango tjäähi, kos tjodjo. Millä vähän denoduuda tjääkägässä dan nuppi loaldanamis. Det man lakai sähtä opeji barktas att okselaas ja noon relationna ohpida. Liet autoritativa opeji, lä opeji rolla maiden aktiivilla tjväljit tjovut ja praksisessa. Muhtimat mut ei buoholmat lä takkar olmat luontus, mutta muhtimat läht. Mutta danle väyräs härihalle ja danjelain obdidi takkar rolla. Autoritativa opeji tjelkas ja gaibida ja vuorida. Mutta semmas la sensitiva ja obsmuodostus liekkusis viehkäi, idusef viehkäi faagai olisi, mutta maita ei toutui muuttumis ja ära hastelus ei olisi sähti tjöjili hohpi kastis. Så naudas tiivrihet suhtuu ja kirdhalla moivas ja reja stiilin mattain tjöjilit sähkis. Tai märks att igalga reageerit, mutta muunan tahka ja arvostalla hatti liagoda hiermälässä. Se on aina dalpujalle sieva. Se on dikta oppii vastutahkat, mutta semmas vuorida ja käibi, että se on kähtsillä vuoridit Davidis. Se on aina ja perustaa ja tjäihä johke vahpää, että se on perusta suus ja liikkusunnin. Vahpi tälle douda, että se on le arvolla suossi johkus. Autoritatiiva opeji diitumellotset hukse ja obdida positiiva darjeleji ja produktiiva voimat jähkis, kun i galve mutta manna dialogo pin ja alu tjuiho vahpi positiiva belide. Ja jos färdig baaditte sun tahkadan privata. De färdigt järsläht nummodon härligat vahpi halkshakt. Därför aluliak muistus. Tohpiveilo suoiku ahpit häälidit ja joita ehtelät tai idealistilet tahkat. Jäjispiirasis. Se on tjuujuha ja kommenteerisin positiivalast. Autoritatiiva opeji rolla. Geauhit hukset puoli ohpan piirissä tsehkis. Positiiva lähten voi. Tässä verta opeji joskin kähtsätä. Makke lähten voi mihali, että viautadit. Makke lähten voi aina positiiva. Leo viauda me fjäskarin, leo faskiel ja gochudämmet. Leo rietsi oapostiimuin. Potko mangi oapostiimuida. Opeji kalka oftskas ohpi bitch tjelga voidamus ja käibi reudalosti. Ja noppi lää.
että ohpit ja opetsikalik härjal kontrolleeri ets lähtemä. Toltu ja gottu stiivri lähtemä ohpikalga fuomasi ja ies identifiseer toltu ja makke lähtemui puuftarit. Härjal piisanastit ja smietstit vai juurdagärga fina i täppä pannelappenis oudago lähte. Songalga tottu pissut härjalla muudusis ja opetsi viekka ja baada. Tällä takia prosessa daista vuorena och härjalla. Väldiholtsfästes i stagun la goddi et staui tahida daui piasadamme vaihkuhusai. Ollu vahpi sihkari mängi ja däviä kuulletan oltsfästeossani vaikka siis sihkari mutta hän sihkari alu tiedän mai märksä tässä. Tässä stora duodersvuotta mi käibillä misjoita oltsfästeossanis. Minä puhkat selvulla lahtuhjella redan fridjan. Mutta tammieltä tjovu maita oltsfästeos. Idus iätmät äktui, mutta maita ära äktui. Tuu dau vaikkui hieräide ja ääräidau vaikkui tunja. Väldiholtsfästes sähtele haudumäkkäviitti tjorkietsmaanis, barktammi vurdus, haudumäkkäviitti barkljäfsui, kiedhalla skolaamasi tjäbbät, tusti ja tjovu hapej diedui, tjovut sähkin julkadussa januari. Kun mi juorit oltsfästeos, det hade oltsfästeos naldi uhtsi hyökadji. Haudumäkkäviitti kun mi tjork ja puhkatan lakt. Shadda uhtsi hyökadji. Empatialla ei doud ja mahtit identifiseert iäts ja ära ei doudui. Taimi identifiseert doudui amadajus ja ruumaskielas. Tutskan tjäjä että lohkaat saasti ja diivastalat kirjallisuoda ja ärät häfsäimä muistelin mo ära väsi jällima ja ieskui tahpoissa ja jällin tilallisuoda. Obdida empatia. Tällä mai dehalus että oppaji plane doimai mat obdida empatia ohpikasks ja dan lakka hukstaken mi toddu sähkis. Automarkaliti draamaa ja ära doimai mai barkhoftas. Mistä buhkan ieskulan iesvuodat, muomili ainit, maker oskumislia, perustumit ja aivilat. Respekta le dohki hiärenomus iljat ja siin iesvuodaikun ja aivilikun. Respekta le mai dohkihit iets. Barkhoftas le semmogo juodit tiedu ja barkui. Viehkit, loiknubba ja loikkinuppis. Väldit vuhti ära ira fruhtit vapussa, jos färti kuodit morsut. Tjohkin sai kiauhit tävälys oftspargujen sista. No. Dotkan tjäjä, että muhtin vapuspotut le pektillä ja puoletko ära vapuspotut. Tjelkostruktuura, tjelkodiedot addahati ahpuolmillet voidamus ja rämi takt ahpan prosessi bektilat. Tjaugarutin maida ästä i räfishuola ja moi vishadamis. Tallilla dehalus, että joida soomasi miellävid kirtvas älkin sähtälä joikit hinnus. Tässä sähtä saidahti voinga ja voidamusi. Takkada sähtälä haudumäkäritti quiz. Tähi gåvat, tähi ärvälus, mai galks miehtät. Ja massa eftui tjoudusi, selkemus, muistelusas, tähi ära. Ma ei tiedä, on ja lähtin jalkatus kalkoin ja tai kalkabet tjovut. La tehdä, että tiedäkin sai lähnu kallin jalkatus, mutta paitsi sähtet. Smieht, mutta paitsi takken jalkatus mai ohpi hiedja ja oftas apejin hämmit.
Wahpisat smiettiet setili bida ja eftuit julkadussa ja vaihkuusai konsekvensei dannektui. Wahpike hejebesha lek meldä julkadussa ja vaihkuusai oamasti ja äddiit älkiputtoi siistualu ja merksumi ja dannemaitai älkiput tjuvutai. Wahpikeillä duolelus ja stora lähtemvattis vuoda ajalu respondeeri vaihkuusaida ja sitsida färti lähtsi puoli äikki vaatibas vuoda hukset ja kähteli oftas ruoftun divu tai äsimatak oppii dorvhemmen. Ja mai vuos oftas park PP-palveluusan ja skouludeavusvuodapalveluusan, jossa takkerhastelus. Kollektiivus kaskusta med kjelga dieluhi instruktion tähpov algspot oapuspottus. Tähkoskee siikki praktiikkalus ja faagalus alghemai. Enkä saada hohpi adjo pohkai melda ja faagalla guabtachis. Tän oktovuosilla ennamus tehdus muistus ja lokte ja äfkästalle tai ohpigeilla vuolit status jafkus. Ja siinä perustummi channustahtit. Mutta deuski iberi siinä, mutta pohkai. Ohpejigalga opeg iskal ja ohpi ärten ja addi ruoftulota dielni. Vatsasi hohpi kaskas jähkilainasille borvuhki. Tällä älki fät ohpeji ja son älki mä jo aina, jos ohpin lähestelust. Positiiva voinga kalgelet oapuspottui. Suotstallan ja humor. Millä fatmustaji. Millä fatmustaji. Ja i negatiivilla karakteriseer hoftage. Ohtsa räämilit ja muoftidahtit ja ohtsa kokku ja kuessahta räämilit. Opetjis kalge ohtsa joikin veilusuola räämilit. Sahta anjas noteerist ja aina ja tjuihi konkreeta tähposade. Oudmerkaditi att Ovla ja Erkki lägger tjähpi park hoftas. Att Siri järä viehki. Att tällä puolella tahku järä viehki. Att Siri mille jaskat ja nuoin. Vapuspot ympärillä tjelka lohpa ja tjähkägessu. Tälle tjähkägessä faagalus ulmili ja kiertuhadai. Ja kiertuhadan faagalus sistualu. Tehällä stohpaa sahta kiertuhit ja laimustuhit. Ja ma ei teedäkin praktiikallus peli sahta muistuhit. Tisahti betiuski raakahi ejedet vaapus, rutiini vaapuspottuida, mutta tässä mä ihan tässä aina bet tammami oatsimme kampenskoulassa lovikiauhi tämän siitydalle. Mo praktiikallus älgin, mo faagalus älgin sahtale halgut hinnus, mo kalga bargu bot lätt audmerkaditi. Ja luopemme. Tän kaunubäk ästadan fan vuolta. Tisahti bäk tan loppulohkat. Tässä. Mutta teoskin tisahti bäk tiikalgabäti raakadet edjadet rutiinei apuspottuida. Ela sihkarat di dabshek vistai tjöike. För att det där på mig inte är gärst. No. Mun haljan väldan apuspottu i rutiini olisi naamuhit ahpangoimibira. Ahpangoimilla apusvuohki mi käyhuv oudidi eeches ja mielohpi ahpanjufsu. Läringsutbytte. Mi vaini taas, että ahpanpyramida tjäiha, että ahpanjuksan lää alimus ohpiin park oftast na olis 20%
Kuekti ohpi, dat toimevan laki, että kuekti ohpi tsiahkis vargaba oftas fagalas mahtulmilin ja sosiaaligelbi ulmilin. Miehtä ohpan aikuda tässä tällä takker aikuda mi pistää var kuekti kolma vahku. Ja instruktionsläate så aigalkaba oftas parkt, diivostallet, arvostallet, guap koimi varku, motiver oapi ja väki guap koimi. Ohpan koimi vuhki sihkarasta, että vuoha ohpit siehkis ohtas muu fuurs. La tjelkas että olmu ohpet ämpukobes eräin oftas parkt. Mi ohpa puot, kun aselas sosiaalalast toimijun. Tän tatsa vigotski. Se onkin ohpalle aktiivaa ja mahtuu ja tehty sadda ohpi iäges prosessissa. Kun mi färdigt kuulhalle chilik ja diivustalle temi ohpa hembo. Så että mä että hembo ja eskulhan väs fastauset ihte ja ohpisad tiedulän pietset mahtuu tiedu ja gelbrasuora. Ohpan koimu voi sähtä geauhit. Alkus opustinnus kaskanda hiko aiku tjahkägiessi ja luopit opuspettu. Smihtan aikin go opedji divu gajalda. Koahpi halktiivast alle hiela bitja ulmili ja kriteerei. Kriteeriä lääväkkär machaihi koas ulmili la juksan. Den sähtä mä geauhit challas ja njälmäläs arvostalle maaktuas. Måkalgadan organiserat. Outalgu algadan voi det färdig apedjes meht ja plan må organiserat sähklaan ja tasto le al apedji färdig moiti että le al apedji märida det gässa gäkalik park oftas ja gäsad ahpan kuin mitäs tuokku muhtin vahkujots. Ja dehalas vahpistit oppi tän vuohkai outalgu algibetst. Tästä förtibetta kriteeri das mi ja makker le borre ohpan koimi. Ja dai förte här i hallet. Ja das eftat att gehte sunjiki halla. Uldala sugi halla. I gaskaldutte nuppi. Ja konstruktivlas kritiklas. Tämän förtibetta ohpit midalja. Viigostallat ja tahtubarg hoftas. Atilla rehalas, viehkäi ja chovumelta. Ohpan koimme reittu aikomus ja optidit sosiaala mahtuu. Obdidit njälmäläs mahtuu, obdidit arvostalla mahtuu, obdidit fagalas mahtuu, musti ohpan prosesseita, ohpas muvat ja morsasud, varjääri morsasud ohpusa. Ohpan koimu voi meldit tjovu ollusiki fagalas mahtuu ja sosiaalilla härihalla. Mutta tässä huijolu nuftaa ohpuu. Tällä fridja boddu. Tällä muhtin professor kesanoma dag och hästen som tack att det mobben le ossi olmu luontus ja tasi bias aipus eilet. Tas teori ju doimma imma tade baha shad negatiivu dahkun anjas fridja bottu ja dakka diillällä suodan ja sain ja chiawain kos vahpille fridja ja räävisolmu hai anja. Mutta skolerektor visste bara Bergärtsi, Apelji, era skolebargi satt vuoro i skola storamus ja delamus faga namalasi fridjabottu. Skoleberg anjas vitsa resursseja saat doimahit mangabella ja hastaledji
likadan blir dessa skoulashilju ja äärätoimai. Stohkan ja ohtstallan hoksi illudobdu ja solidariteetta ja vaatipas vuodan boktat ja ahpi taudhatsi hassin maasnuustuerat. Vuottaidut väsiussa ja mahtuu engagerjuit. Ahpi pes härihallat oftstalla maguulhallama sibes härihallat tjabdi riittui ja sietadal hoksas njolkalussa ja tjobsi. Illu saakka lävelahte tällä skola älkimus, mutta tehälämus vassi tasat jästädi löövkidämme ja mobbemaa shaddumis ja lävämis. Mä näkee, että ahkidus ja käin äilet hasteluset ja äidille maisi kalki parka pottuin. Älki mobbegotot. No, tälle fette. Tälle kaunabet fridgepottui. Pidä tässä jästädit liaagavalta. Ja tässä let eftus toimimeiden maisähtää varka. Maisähtää alkahitti bottuida. Automerkkaditti sniikin pähki, tai garri liitnadutsi pähki. Rahkadit muuta päätsi, sargun laatnia, määlen laatnia, spjällon laatnia. Atti lasum halla naunassa, että älkis sähtävälti meiltä olks. Jiinusi lohkan sähtädä puhuva kiiratsis. Sähtälät muhtinlaan tanssun tai aerobik. Mä sähtä tjaada hit pottuin dalle färtlämmendäkker skajanas juhlajalta. Mä sähtä silvit. Ja sähtä skoulukoaraud markaditti. Kähtsmaiden mästernas mäster doppella huijollu ideat. Mä sähtä bet suolenit ja gauhid eedjellä pottuin. Biancat, bagsökdvarvai, man ohpisat tjohkat. Spabbodaskon fermi, luudahokki, spabbotjöktön skilju januaan tjerstan luohkat, siklastin pargatasla. Listen färmai, mi avtjohmaida gähtst muhtin tai nähtä, tai linkkain gossa, kosla vaikka manolla eftusmällä. Fridgebotrutinat. Tällä aktor idealamus rutinain mai färti tjovut kodalla ohpit hui fria. Ja saht fuomasi vaikka mai. Ja oudel bottu de färti rahkanahti hoppi fridgebottu tällä että muistui lähten voi ja njolkadussai. Ja täällä vissaht lähiärän njolkadussa kun kilda ja tjaktsit. Chuohi hoppi olks lamai dehalas. Iberi löitteli tai olks, mutta chuohi tai kiitta olks. Muit hatte fjäskerin ja galvujamme olis. Sähti tjöjli riittu ja löövkidämet. Tälle sähtä mai aitst. Älki ja fuomasit ääsi mai anje. Vapuspottuin automerkaditti olkustämme. Många bottu för det många bottu det för att muita että ohpikes vapuspottu det daidahpo semmoilla kävän fridgebottuin. Ja tälle för att gulhalla nuopeji diedi tahpo sai mailla lämsen sin ohpi äktui. Ohpeji toime ja reageri tamelde ja vält ja tjorgi hoppion dastan dammia dahpovun vai dahisata giksin sitsida. Vapuspottuin. Inspicer aphejigalge holgun oudal tamisemmasko ahpille holgun. Så skalgel västada hi era biftas michajat sonle inspiceren apheji ja galge oinu ja ahpikalg tiehti. Kudi biftas läbatslistella inspiceren apheji. Apheji inspiceren apheji alkale mobiltelefon he era giras. Ja dan gilja inspiceren apheji gangakle aktiva gehtjat aitse ja barg proaktiva lachtan lakate dom snokkat feskari chiavai go swahpisatvik chiehkerit hiivsigi januain. Mutta muita että on sähki
otetaan sähkivuoden sieltä positiivilla chiaat on niillä sen maanisohtalakin. Tonga klassiammas taas jos vuotaat ohpigi ja oktu tai ohpigi sille puolella ja sieltä är sitä positiivilla chiaat. Tonga kohpat stookusi ja spjäluin jolkausai. Vai saat lähäkin ja baadeetkin jos saat riitut. Tänne kun jolkausai mankalaanat. Jos läpärti tai muhtuneen tapsa plastra, det blir du muhti nuhpi tjouhissu apelchilai. Ton ikaga eskuedit fidjebottu i skolasilla. Läksu. Tikakset kiehti arvostella ja reudat edetä ahpusrutiinoi makkarahläät ja odakka puolita munni mallakka sähtälai reudat ja notsad puolet. Kiehti ja arvostella ja reudat fridgepottui ja inspiserin rutiinoi ja kiehti maita että läudappu joidamme sähtää puolit ja salstan fysilas persis. Ja iska maita gossahta mobben cheeksista povot skolasilius takia saiskos APG vain tai fina med där. Mille rakadan ahpobiras plana eftusa. Mas chalmustahti toimai bokti sähtibät fuomasit pissi hihi ästi läykidämiä mobbema skolas. Tää plana tjovu apusla paragraf oftsi anjällis ja dan gäibehossa dokumentärni. De sähtibät planet ja hämmet edetä plana mi heividin skoli, kulttuuri ja aikudaida. Ja ahpan resurssi sähtibät molsu silti ja heivi tarpu ja aikudaimelta. Mutta ihan tästä on plana mai mil rakanda pidju min nähtsiidui. Kuinka leikää? Tapidju min nähtsiidui, mutta missä lämmus lähtis vua serverin just då, niin että det här just sådan dokument bidju, mutta det bidju nu falka gå vällus. Sikida filmat badanbottu ja där skola ja ahpobiras eftus. Tässä mun bitchen chakcha, makker olimili, chakchat, makker ahpan resurssi heivitaan olis, makker sosiaalikalkai sähtää, härihan chakchat. Jälleen bitchen linkka minä sidui. Makker doimai mi eftot ja on väl kommentarer. Mutta nästa sikke chakcha ja gilla. Ja det ska tässä maita makker ahpu kelbumihtui ta kokcha. Tämän ahpuplanan kelbumihtu ta kokcha. Tällä luolalla mahdollinen raakudun lähtin oftast nähtsiidu siis tuolla vuodolla. Ja me on nimet kun älkimet aina varkist magat. Mä en tuskan tjäihata, että tjäihatti tässä vihta bielin mä lähden afgalatsko aiku fuomasit pissit ja jästädi laifkinamme ja mobbima ja huksi puoli ahpopiirassa. Vuostas lää, että me färt asi huksi laasinaan relusunna ohpikas ja vähnemitä. Uhka skolas jälve vuodas kalki tehtit mi mobben lää muuta tjäihu ja dan vaihusai. Laifkidamme ja mobben faddan miehtää skoulujaajien tällä tehdas. Tutkan tjäihaa, että skoulat jäi
lohti tämän faddan mehtäskouluja ja täyjä täynnä uhtsi mobban tai skolan. Ja tämän okti vuosi mun halien chahit. Tämän siitu. Das kaunabäkt open resursi valde. Dan fana valde. Das kaunabäkt tjafstai. Numana. Das kaunabäkt tjafstai. Me sahti bet pardi mehtä plana. Mehtä skoluja ja opiras plana. Das lamaidai lassi väl. Lassi diel väl. Ja lassi eftus väl. Kirja filmi eftus att ma sahti bet lohka ja gähtst. Tässä filmatchat animation me sahti bekki avit. Ja drama här i Halland. I Hjalmarstigerstallen. Mutta mun avjuhan tästä muodin spielomaidai. Häkin. Mutta mun avjuhan dien edenamtsikät. Tiepula ohpan resursat. Ma sahti bekki avit. Kun aikubet lokt mobbema fadda miehteskouluja ja tällä saamengilli. No. Ja nellei jäljät. Mahti tjälg bissan strategia. Ja tällä mobissi mobbemas jämnas. Mobissan saa stämmi chalhit. Man bira ärlig rolan hällä bahtivoks. Ja muogalige chovulit ja dokumenterit. Milja vahti suota. Makke doaimon biuilla pidjun johtui gigalga arvostallat ja guas. Ja gäillä odds fastos. Skolas galga puhkain nolla toleranssa oppi lääkidämme ja mobbimi. Koskemaita ei työskä oppida. Mutta tällä fett väldigt oppi tuolas, kun muistelit. Ambida. Jos se fuomasan. Mun halja muida ei chahit tähän aikitavalla. Sen sahti, että teillä on 3 metri kukki ja metri vielä koudat. Ja den sahti, että kiavit koikubet raaka plana tässä mieltä muutin aikuda outs kiavat. Oud merkadit jo ahpobiirassa oktuvuos. Tietysti sahti, että tarvii sosiaala kalkai maikalka härihallat. Lohken jalkalusai maigalga maket häfstä igalga behlohka ja main bargat. Mutta häfstä hohpan resurssi valde taille main tai bargu bihta työskä. Taita tjaalan. Mutta vaikka mä oon ollut mi bargat vuoridi hohpan piirissä. Ja vaikka mä oon vuorit skola-arkepäivä tämän rutiinin läpi ja vaikka mä oon ja tjaugai mitä ei tjovut. Te fuomasova jada bahua läävkidämiä mobben skolassa. Läävkidämiä mobben läädäl bahtakel olmusstruktuurilla toimat. Ma tahpava puot servoda självlainen gos olmut jäivät. Kuulahallit ja gos oftallit. Tässä lävaiheessa tuotantojen josta juanje, fuomas, pisset ja tjov. Tänne kalliks skolat asai plana med verkar ha formasit pissi ästi mobbema ja dan plana ja rutiner tjovu jörkipäivä. Tätä plana kallikä arvostella täyjä, kun ei kalka tahpavat mu automaattilla chatti mi formas olla mobben vui, mobben hämi ja mobben päikki. Tämä märksää, että färdillä dynaamanas ja asahu ja heivuutin kulttuuri ja darbumieltä. Puhua pikalik väsi att oapedji oinsin, väldsin duolas, liikuissitside ja chaihatisi liikuissitside ja beerusti siis ja väkisin, kun tapsi vähki.
Ainut arvosaatno ja doudahatte muhtin liikkusun ja bersta susjataket universaala olmuslas vododarbu. Tongaak professionella oapheadjit dihti ja mähtit tongaak tongil professionella oapheadjit dihti ja mähtit praktiseet. Saami nuorain, nampuah nuorain, lävoikvuotta puoli ja oatsepa psykososiaali ja fysiologis ahpan piirasi, mi obdida naktima ja ahpama. Saavan ditsida ollu kiihtuain skoula tehällä muspalkui ja kihtan tolle muu asis.